Finaaliviikko naisten ykköspesis, tervetuloa matkaan. Don Tami, turkulainen filosofia ja ajattelija, aurinkokuninkaaksikin tituleerattu, kertoi meille aikanaan 3 asiaa, mikä palloilusarjoissa maksavaa katsojaa kiinnostaa. 3 teesiä, kuka voittaa mestaruuden, kuka nousee, kuka putoaa. Näiden asioiden äärellä ollaan juuri nyt. Tervetuloa matkaan. Ai. Ykköspesis naisten sellainen ja finaali viikonloppu edessä. Tätä mentäessä viikonloppu häämöttelee 2 yön päässä ja siellä sitten vastakkain asettuvat ensin lauantaina Pöytyän Kumilan Hornan kattilassa Kymppikatto-areenalla Pöytyän urheilijat ja Oulun Lippo. Eli Raksilan likat matkaavat sellaisen 600 kilometriä sitten tuonne Pöytyään ottamaan mittaa meidän naisistamme. No, sitten sunnuntaina hypätään taas bussiin, tai hypätään toki varmasti bussiin jo aikaisemminkin, mutta sunnuntaina pelataan toinen osaottelu siellä Oulussa, Toripoliisin kuppeessa, ja siellä ratkotaan sitten jo mahdollisesti superpesis nousia kaudelle 2024. Mikäli ei, ja mikäli sarja on tasoissa lukemin 1-1, niin ratkaiseva finaaliottelu pelataan sitten Pöytyän Kumilassa keskiviikkona, ja silloin sitten jompikumpi väkisin itsensä puristaa sinne superpesikseen. No, lähdetään katsomaan, miten niissä ottelussa käy sitten, kun niiden aika on. Nyt kuitenkin ennakoidaan ja spekuloidaan. 3 vierasta näihin finaaliennakkoihin. Ensimmäinen heistä on Pöytyän urheilijoiden pelijohtaja Aleksi Mäkelä. No niin, tervetuloa sitten tupeen äänenvälityksellä puhelimen päässä Pöytyän urheilijoiden ykköspelijohtaja Aleksi Mäkelä. Terve. Autoratissa ilmeisesti tällä hetkellä oot, niin mitä on finaaliviikon tunnelmat? Nyt tätä ääntää keskiviikkona ja lauantaina sitten lähtee kotikentällä ne ihan vihoviimeiset tosipelit käyntiin, niin mitkä sieltä nyt on ennakkofiilikset tällä hetkellä siitä? No siis totta kai niin kuin tosi odottavaiset fiilikset, niin kuin tästä nyt varmaan kuuluu olla, että taas on yksi mielenkiintoinen ottelusarja tulossa ja tietysti kun panokset on tässä kohtaa kovat, niin odotus on kova. Sen verran pitää sua korjata, että mun mielestä on kyllä torstai eikä keskiviikko, mutta voi olla, että mun on kalenteri sekaisin. Hyvin korjattu, mä elin omaa keskiviikko, ollapa keskiviikko, mutta torstaissa mennään jo, eli kiire tulee julkaisunkin kanssa, niin hyvä, että korjasit. Joo, tosiaan sitten runkosarjan aikana kentällä ja lehdistötilaisuuksissa ja muissa oot sieltä täältä, kun ollaan kysytty, niin oot vastannut, että nousu on tavoitteeksi asetettu ja nyt alkaa sitten se konkretisoituminen sitten 2 matsia on tavallaan enää matkaa siihen, että sit se tavoite on saavutettu, niin jos vedät ihan sellainen niin kuin nopeasti, tiiviisti nippuun tuon menneen kauden runkosarjan ja tähän pudotuspelit tähän asti, niin onko se nyt ollut sitä mitä me katsomon puolella saatiin odottaakin? No on se varmaan jo, että alkukausi oli meiltä kesäkuun alku vielä niin kuin pelillisesti tosi tukkasta, että voitettiin kyllä pelejä, mutta ei oltu missään nimessä niin kuin valmiita ja mun mielestä ollaan niin kuin kuitenkin aika monessa asiassa menty kesäaikana eteenpäin, että sillä pitää kyllä olla tyytyväinen tähän asti se. No kuinka paljon tiedät finaalivastustaja Oulusta? Oletko ehtinyt nyt videoita katsomaan kuinka paljon tai muuta? Ei tarvitse yksityiskohtia paljastaa tänne suurelle yleisölle, mutta kuinka paljon on tutkittu vastusta jo tässä kohtaa? Totta kai niin kuin 2 päivää peliin, niin onhan sitä tullut katseltua. Kyllä mä tuossa niin alkuviikon koitin rauhoittaa, ettei niin pesistä ihan ympäri viikon kato telkkarista. Mutta on sitä tullut tutkittua ja niin kuin, totta kai niin kuin runkosarjan osalta oli jo niin kuin perusajatukset tiedossa, että mitä sieltä on tulossa, mutta kyllä siihen aikaan on käytetty jonkin verran. Nyt aika erilaiset lähtökohdat, jos puhutaan Oulusta, niin viime vuoden nousijajoukko, eli vuosi sitten tässä kohtaa he taisteli itsensä sitten Suomen sarjasta ykköseen ja nyt on sitten omienkin sanojensa mukaan niin on mennyt jo, ei nyt ylisuorittamiseksi, mutta kaikki mitkä tähän asti on tullut, niin on ollut plussaa, eli playeripaikasta haaveiltiin ja mentiin kautta tavallaan niin kuin sarjapaikan säilyttämisellä ja nyt yhtäkkiä pelaavatkin sitten superinoususta. Teillä taas on ollut alusta asti selvä se superinousu tavoitteena, niin miten sä näet nuo ennakkoasetelmat, että
pidetäänkö ylpeästi ennakkosuosikin viittaa vai mitä se Oulu nyt kauden aikana on syönyt, että tässä tilanteessa ollaan? No siis totta kai kun Oulu on toisessa lohkossa, niin ei ole tullut niin tarkasti seurattua, mutta kyllä niin kuin ennakko-odotuksiin nähden ja siihen mitä niin kuin viime kesän niin kuin sarjanousijalta ehkä sit odotti, niin ovat kyllä ylisuorittaneet ja on kyllä esittänyt tosi pirteitä pesistä ja kiva ollut seurata sitä heidän tarinaa. Mutta kyllä mä sen näen ja silloin niin uskallan ääneen sanoa, että kyllä me nyt varmaan jonkinlaisena ennakkosuosikkina lähdetään, että kuitenkin se rutiinitaso ehkä sit pitäisi olla niin kuin vähän kovempi monella pelaajalla, mutta tosi kova joukkue on vastassa, että sillä niin pitää kyllä olla valmis pelaamaan hyvin, jos meinaa pärjätä. Ainakin tuossa kun tilastoja kattelee, niin aika lailla tasaiset on niin kuin pudotuspelien osalta kaikki. Toki niin, että Oululla on sitten enemmän noita pitkälle menneitä peleitä, Laitila-sarjakin molemmat kotiutuslyönteihin ja toinen vielä jatkopareihin. Ja te olette kuitenkin sitten sviipannut aika puhtaasti nuo playerit tähän asti, niin näetkö siinä jommalle kummalle etua tai hyötyä? En mä näe, että totta kai niin kuin tässä kohtaa voittamisella on merkitystä ja molemmat on pystynyt pelissä voittamaan. Mun mielestä se on kuitenkin se tärkein juttu tässä kohtaa. No jos pysytään vielä hetki pois kentältä, niin Lappeenranta, sitten on mitä Kajaani oli viimeksi, niin pitkiä pelimatkoja. Nyt tulee 600 kilometrin siivu sitten Ouluun. Vähintään sunnuntaina tulee joka tapauksessa, en tiedä milloin lähette, mutta siis sunnuntain peliin, niin siinä Oululle tulee sitten 1200 kilometriä pyöräisesti ajelua tuohon viikonloppuun. Näetkö tämmöisillä asioilla mitään merkitystä vai onko tässä tarpeeksi istuttu jo bussissa muutenkin? Kyllä bussi on tullut aika tutuksi. Jotenkin runkosarja meni aika helposti, että kun oli Pohjois-Lohkoa vastaan pelattiin Dublinaan, niin nämä tulee nyt sitten tähän loppukauteen nämä pitkät, mutta on sillä varmaan niin kuin sunnuntain peli jonkinlainen merkitys. Me ollaan ajettu siinä kohtaa se yksi suunta ja oululaiset kaksi, mutta kyllä me niin kuin, varmaan molemmat saatiin toi mun mielestä niin otteluiden alkamisajat sillä järkeviksi molemmille, että se ei niin kuin liian tiukaksi mene sitten kuitenkaan. Et mä uskon, että sit kuitenkin niin kuin molemmat aika hyvällä jalalla pystyy pelaamaan sunnuntain. No sitten kun itse vastaat Pöytyön taktiikasta, niin heitä meille yleisölle joku pieni juttu, mitä me voidaan sieltä Oulusta. Mikä on semmoinen, älä nyt mene sinne paljastuksiin asti, mutta mikä on semmoinen juttu, mitä siellä Oulusta kannattaa pistää huomioon? Onko siellä lyöjäpuolen vai etelijäpuolen naisia vai mikä homma siellä vastaan tulee? No kyllä mun mielestä niin se joukkue niin sisäpeli perustuu tosi paljon siihen, että heillä on numerona 2 eli Nasimillä, joka on niin kuin sarjan paras eteniä ja niin kuin ihan ylivoimainen eteniä tilastossa runkosarjassa. Että niin kuin hänen ympärillään ja siihen etenemisvoimaan se niin kuin paljon perustuu. Et siinä on semmoinen kiva seurattava, että on kyllä hieno katsoa nuoren pelaajan niin kuin etenemistä 2-3 välillä. Että siinä saa hyviä suorituksia ulkokentällä tehdä, jos meinaa polttaa 3. No mitäs jos pitää valita? Varmaan tästä kultainen keskitie otetaan, mutta jos pitäisi valita, niin voittaako Pöytyä sitten lyöntikilpailu vai ulkopelikilpailu? Kumpi edellä sitten lähdetään niin kuin Pöytyän kannalta etenemään? Kyllä mä oon koko kauden ollut sitä mieltä, että meidän niin kuin ulkopeli on kestänyt niin kuin vertailu tuossa sarjassa ja varmaan niin kuin vieläkin sitä mieltä pitää olla, mutta en mä nyt osaa niin kuin tuohon sanoa, että kyllä meidän niin kuin, sit taas niin kuin sisäpelissä pitäisi pystyä myös niin kuin tulosta tekemään, että molempi parempi ei näe nyt jampelua. Tuossa nyt periaatteessa lohkot menee ristiin, joten ne tilastotkaan ei nyt ole ihan aukottomat sitten, mutta jos vertaillaan vaikka kolmostilanteita, niin Oululla 18,5 ottelua kohti, teillä 15,5, eli isoja määriä kuitenkin, niin näetkö, että noi tulee tuosta laskemaan sen takia, että tasoerot kapenee ja mennään tiukempiin otteluihin, vai ilotellaanko vieläkin noilla tilanteilla tuolla tapaa? No kyllä mä sitä mieltä on, että ei me niinku Oululle saada antaa 18,5 kolmostilannetta per peli, että sitten me ollaan niinku hankaluuksissa, että kyllä meidän pitää niinku pystyä siihen heidän kärjen pelaamiseen niinku kuitenkin iskeen kiinni, että sitä pitää saada alemmaksi. Totta kai itse toivotaan, että tehdään vielä enemmän. Niin, totta kai toiveissa mennään näin. Mutta ihan kiva kuulla, että ennakkosuosikkina ylpeästi lähdetään ainakin semmoisena hienoisena ja sitten tosiaan kotikentältä saadaan aloittaa, niin heitä tähän loppuun vielä sitten yleisölle. Me ollaan odoteltu sitä yleisöräjähdystä tässä ja nyt perataan, että jos lauantaina luontoa etisi halli ja keli on komea, niin saataisiin sinne ennätyslukemat lauantaina, niin heitä yleisölle joku hyvä syy tulla katsomaan nyt juuri lauantaina, mahdollisesti jopa kauden viimeistä kotiottelua. No kyllä mun mielestä siinä kohtaa, kun noususta pelataan ja niin kuin panokset on isoimmillaan ja molemmat joukkueet pelaa virteitä pesistä, niin en mä keksi mitään parempaa tekemistä Pöytyän seudulla kuin tulla pesäpallokentällä. Näinhän se on. Kiitoksia tästä Aleksi ja me nähdään lauantaina ja sitten teidän tehtävä on näyttää toteen nämä puheet, niin me jäädään jännittämään sitä.
Ja näin siinä kuultiin sitten Pöytyön urheilijoiden ykköspelijohtaja Aleksi Mäkelän mietteitä. Aleksihan oli jo viime kaudella viuhkassa, kun Pöytyön urheilijat Superpesistä pääsi maistelemaan. Sieltä karvas pudotus tuli alaspäin ja nyt olisi sitten tarkoitus korjata ja ennen kaikkea paikata nuo haavat, sillä nousulla heti tähän perään. Vuosi sitten oltiin erilaisissa tunnelmissa ja nyt ollaan menossa sitten ylöspäin kovaa vauhtia. Toinen finaalijakso löytyy myös tältä kanavalta. Muista klikata, tykätä ja tee mitä teet somessa. Tiedät kyllä varmasti paremmin kuin minä. Joten se on ilmaista hupia. Klikkaa, tykkää ja tee se, mikä somessa on nykypäivänä trendikästä ja viraalia. Se auttaa meidän Pöytyön naisia saavuttamaan sitten tavoitteita ensi kaudella. Tapahtuuko se Superpesiksessä? No, se jää nähtäväksi. Toisessa jaksossa sieltä pieni tiiseri, molempien joukkueiden kapteenit äänessä ja voi kertoa nuoria, sanavalmiita naisia, erittäin mediaystävällisiä persoonia, joten hyppääpä suoraan toisen jakson pariin.